Joo, me ollaan Suomen työväenpuolueen porukkaa. Me olen Jussi Tanski ja tässä vieressä on Matti Laitinen ja Tommi Lievenmaa. Ja mä enpä tästä STP:stä kerron muutamalla sanalla. Että meidän puolue on tämmöinen sosioekonominen puolue ja meidän niin kun elämäntehtäväksi on otettu tämmöisen yhteenrintaman rakentaminen, että saatais kaikki uusliberalismia vastustavat voimat niin kuin saman lipun alla ja pystyttäisiin todella tälle kapitalistien rintamalle eduskunnassa ja kunnanvaltuustossa ja EU-parlamenteissa samaan aikaan jokinlainen kunnollinen vastavoima. Ja se, että jos niin kuin eri EU-vastaiset puolueet ja eri uusliberalismia vastustavat ryhmät on niin kuin omissa kopperoissaan, niin silloin se voimat häviää ja ei ole sitä yhteistä voimaa sitten, millä saataisiin tämä Suomen suunta muuttamaan, että siksi on tärkeää saada tämmöinen edistyksellinen rintama aikaan. Ja näissä vaaleissahan meillä nyt on sitten edistystä tällä rintamalla, yhteisrintamalla, koska meillä on nyt yhteinen lista SKP:n kanssa, jonka otsikkona on hyvinvointivaltion puolesta, ei EU:lle. Joten olemme iloisia siitä, että ollaan saatu tätä yhteistyötä eteenpäin näiden vaalien merkeissä. Ja me voitaisiin sitten esitellä itsemme lyhyesti. Mä olen Juhani Tanski, mä olen Suomen työväenpuolueen puheenjohtaja. Ollut tuolta vuodesta 2003. 2007 lähtien ja sitten mä oon tätä elämän kiertokoulua kaiken kaikkiaan käynyt, että mä olen elässäni ehtinyt asua Punkalaitumella, Loimaalla, Turussa, Tampereella, Hyvinkäällä, Riihimäellä, Helsingissä, Vantaalla ja nyt tällä hetkellä asustan Kuopiossa. Eli tätä ikään kuin näkemystä, jota vaikkapa nyt tätä kuntauudistusta pohtiessa on sekä isoista että pienistä kunnista saanut aikaan. Mitä sä oot työksesuhteen? ATK-suunnittelija. Joo, no minä. Mä oon Matti Laitinen. Mä asun perheeni kanssa Helsingissä. Mä stadissa asun koko ikäni. Mä oon työskennellyt 33 vuotta ammatillisen kuntoutuksen parissa. Mä opetan tällä hetkellä mielenterveyskuntoutujille tietotekniikkaa ja arvioin heidän työkuntoaan. Ja mulla on tämmöisessä yhteiskunnallisessa toiminnassa mielenkiinnon kohteena ollut kaksi ollut tämmöisten vammaisten ihmisten asiat, latinalainen Amerikka. Mulla on sekä työkseni ja vammaisuus on joka päivästä ollut 33 vuotta, mitä mä oon tehnyt duunia hyvinkin vaikein vammaisten heikossa asemassa olevien ihmisten kanssa, plus sitten, että mulla on kehitysvammainen poika kotona. Ja sitten Eurooppaa, miten mä oon törmännyt. Mä aloitin vuonna 73 Euroopan kiertämistä. Mä oon sen jälkeen 40 vuotta kiertänyt hyvin aktiivisesti tutustunut eurooppalaisiin eri valtioihin, eri kulttuureihin, hyvin ruohonjuuritasolla, jota samaa hommaa vieläkin jatkaa. Sitten oma vaikutuskanava on ollut se, että mä nyt olen kirjoittanut. Mä harrastan kirjojen kirjoittamista, lehtiartikkeleiden kirjoittamista. Ja töissä tehdään aika perkeleesti lausuntoja kirjoittaa. Sehän on niin lyhyesti. Joo, mä oon Tommi Lievenmaa ja mä asun Espoossa. Mulla on 2 kouluikäistä lasta. Ja työskentelen musiikin parissa muusikkona ja olen opettanut myös paljon sekä instrumentin soittopuolella että sitten koulumaailmassa musiikin opetusta. Ja olen opiskellut tuossa 90-luvulla, niin vietin muutaman vuoden tuolla Englannissa Lontoossa ja opiskelin paikallisessa musiikki-instituutissa ja sitten työskentelin opiskelun jälkeen siellä olen parissa. Sitä kautta tämä eurooppalaisuus ja kansainvälisyys on muuttunut aika sillä lailla sisäänrakennetuksi. Siellähän Lontoossa asuu ympäri maailmaa ihmisiä ja
muistanut siihen samaan aikaan, kun siellä asuin, niin Suomessa keskusteltiin somaleista ja siitä Joensuussa varsinkin keskusteltiin somaleista kovasti. Ja se tuntui siitä Lontoon näkökulmasta hyvin hullulta, kun täällä muutama ulkolainen ilmestyi, niin siitä tuli valtava ongelma. Siellä on monta kymmentä prosenttia väestöstä kaikkialta maailmasta tulleita, että se näkökulma oli hieman hyvinkin toisenlainen. Mutta siinäpä tärkeimmät ehkä. Tässä varmaan menemme sitten näihin EU-vaaliteemoihin pikkuhiljaa. Mä voisin vielä tiivistää ikään kuin meidän profiileita niin, että Matti on raudankova rauhanmies ja kulttuuri-ihminen ja maailmantuntija. Ja Tommi on sitten vähän niin kuin nousevan nuorison edustaja ja soitannallinen henkilö ja muutenkin kulttuurillinen. Ja mä olen sitten semmoinen susirajan ehdokas tuolta. Susirajan tuolta puolelle, että tässä niin kuin äänestäjillä on varaa valita hyviä ehdokkaita. Hyvät STP-läiset, yksi lause Järviradion kuuntelijoille lopuksi. Aika loppuu. Äänestäkää näissä vaaleissa hyvinvointivaltion puolesta, ei EU:lle listan ehdokkaita, ketä tahansa meistä. Mä lupaan tehdä kaikkeni, jotta tämä pyramidihuijaus loppuisi, että Suomen, Kreikan, Portugalin veronmaksajia ei rosvotettaisi näiden veroparatiisiasiakkaiden rahanpesijöiden huijaripankkien tukemiseen. Näin tänään ensimmäiset lesken-lehdet. Arvelen, että EU:n kohtalo on sinetöity sen jatkuu kovin pitkään.